59 5024 4594 5534 6908 3026 425 222308 9958 1339. Kiitos. No. Menisin nukaan. Onneksi olkoon. No, kiitos, kiitos. Sä oot just tehnyt uuden Suomen ennätyksen. Vanha oli alle 1700. Meidän laskujen mukaan se oli äsken menossa jo yli 2030. Katsotaan vielä kuvanauhalta, tarkistetaan. Kuinka pitkälle sä olisit voinut vielä mennä? On niitä yli 5500 mennyt. Toi on ihan uskomatonta. Tää on tähän asti kyllä vaikuttavin ennätys, mitä täällä on tehty. Tämä oli todella vaikuttava katsoa sitä sun touhua. Sä oot kyllä piinkova jätkä. No niin, Elli. Ruvetaanko me vähän kyselemään näitä nyt? Mikäs lippu tää on? Belitse. Belitse, oikein. Mitäs tää on? Bahrain. Hyvä. Bhutan. Okei. Sao Tome ja Principe. Sao Tome ja Principe. Bosnia ja Herzegovina. Aivan oikein. Bosnia-Herzegovina. Namibia. On Namibia. Samoa, oikein. Gambia, oikein. Entäs tämä? Korean demokraattinen kansantasavalta. Se oli hienosti sanottu. Pohjois-Korea tai meidän kesken vaan. Sitten tulee nämä ihan samannäköiset näköjään täällä. Muistatko? Mutta kun täällä on punainen ja täällä on vihreä. Niin onkin. Muistatko sä kumpi nostaa kumpaa? Niinpä onkin. No sittenhän se on helppo. Mikäs tää on? Toinen on Mali, toinen on Guinea. Mali ja Guinea. Okei. Costa Rica. Valko-Venäjä. Kyllä. Paraguay. Kyllä. Niger. Guyana. Guyana, joo. Marokko. Ja? Etelä-Afrikka. Turkki. Bahama. Mä en ehdi ottaa näitä. Brasilia. Trinidad ja Tobago. Aivan. Oman. Senegal. Ruanda. El Salvador. Laos. Ja tuli Laoskin tuli sieltä. Sudan ja Australia. Sudan ja Australia menivät sinne. Nicaragua ja Japani. No se on Japani. Singapore ja Portugal. Libanon. No se on Libanon. Keski-Afrikan tasavalta. No niinpä on. Liberia sinne noin. Bulgaria. Suomen lippu. No se on Suomen lippu. Sä muistit 190 maata. Muistit 190 maata, eli se on ihan käsittämätön suoritus. Sä oot nyt kyllä varmasti tehnyt tähän, paitsi että sä oot nuorin osallistuja täällä. Olet 3-vuotias ja muistat 190 maan liput ulkoa.